hankkeiden ympäristövaikutukset siten, että vaihtoehtoja voidaan vertailla. Esitetään myös haitallisten vaikutusten torjumiseksi tarvittavat toimenpiteet. Ja me annetaan aikaa myöten sitä lausunto, ja se menee sillä tavalla, että se annetaan viimeistään 2 kuukautta siitä, kun tämä nähtävilläoloaika on päättynyt. Ja YVA-menettely päättyy siihen, kun me ollaan lausunto toimitettu hankkeesta vastaavalle. Ja arviointiselostus sekä meidän lausunto tulee riittää toimintaa koskevaan lupahakemukseen. Korostan edelleen, meidän lausunto ei ole hanketta koskeva päätös, siitä ei voi myöskään vaikuttaa. Se on lausunto. Ja tämän kaivoshankkeen menettely on lähtenyt liikkeelle huhtikuussa 2001, jolloin YVA on mahtunut vireille ELY-keskukseen. Siitä on annettu lausunto kesäkuun lopussa 2011. Nyt tämä arviointiselostus tuli joulukuun alussa meille. Me ollaan laitettu sen 19. päivä nähtäville. Ja toiminnan aiheuttajalta saadun suostumuksen mukaisesti se on 3 kuukautta näytöllä. Eli varmasti se on vain maksimissaan 2 kuukautta. Ja me annetaan lausunto sitten viimeistään 9.5. eli toukokuussa. Kansainvälinen hyvä on laitettu vireille 9.18. eli silloin on postettu ministeriön aineisto. Ja meillä Suomessa niin ympäristöministeriö on tämä kansainvälisen hyvä. Eli meillä niin kuin ELY-keskus ei ole toimivaltainen viranomainen siinä. Me on pidetty lausuntoja vähän yli 40 kappaletta. Tuossa nyt näkyy, eli siellä on viranomaisia, yhdistyksiä, erilaisia järjestöjä. On mahdollisimman monipuolisesti pyrittynyt saamaan kannanottoja nimenomaan lausuntien kautta. Tuossa on vielä jatkoa siinä, että se on tolvan maaliskuuta tai tolvanmulla jakeluvissa viimeisenä. Minä en tee, vaikka olen yhdyshenkilönä, niin olen yksin vastuussa sitä hyvän lausunnon laatimista, eli meillä on oma hyvä ryhmä. Se koostuu sille, että elinkeinopuolen vastuualueelta on Ritva Ikkinen mukana, liikennepuolelta Marjo Paavola, sitten meiltä ympäristöpuolelta on useampi henkilö, alueiden käytöstä Huttusen Antti, luonnonsuojelusta Tuukka Pahtamaa, Anvaista Natura ja luonnonsuojeluasioista Marjolaisen Säväkivi Kasvisto, Jorma Pessa vastaa sitten eläimistä, linnustot ja niin edelleen. Sitten vesistöpuolelta vesistöasiat kalastukseen ja kalastoon liittyvät asiat on Jermin hommia. Meidän ympäristönsuojelupuolella on torkkiohelikatto on meluasiat. Anna-Mari ja minä katsotaan muu kaivostoimintaan liittyvä asia. Ja tuolta e-vastuualueelta tulee olemaan muitakin henkilöitä tässä kalastuksen lausunnon laadinnassa mukana ihan samalla tavalla kuin päinvastuulla, mutta se tulee vain yksi henkilö tähän hyvää kiinteistöön. Tämä arviointiselostus on nyt nähtävillä 4 eri kunnassa, eli Kuusamo, Posio, Salla, Kemijärvi. Lisäksi se on myöskin meidän omalla ilmoitustaululla ja internetissä. Ja myös näiden kuntien pääkirjastoissa on kyseinen selostus saatavilla. Ja nyt kun tämä selostusta käydään läpi, niin tietenkin toivotaan, että mahdollisimman paljon tulee, kun on pyydetty lausuntoja, mutta kaikilla teillä muilla on mahdollisuus esittää omia mielipiteitä, niin pyydetään, että niitä toimitetaan 10.3. mennessä Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen kirjaamoon. Ja aina mielellään myös sähköisesti, koska me pitäisi työssä ottaa sitä. Se ei ole muistutusta, että näiden lausunnonantajien asioiden käsittelyssä. Niin kuin tässä lukee, osallistujille vaikutaan. Ja kaikki saa osallistua ja mahdollista vaikuttaa. Sitä kannanotosta tulisi löytyä ensinnäkin se, kelle se osoitetaan ja mitä YVA se koskee asiaa ja perusteltu kannanotto arvioinnin riittävyydestä ja asianmukaisuudesta, myöskin nimi, yhteystieto ja päivämäärä on kaikkea. Mihin sillä pitää kiinnittää siellä kannanotossa? Ensinnäkin, onko arviointi toteutettu siten, kun arviointiohjelmassa luvattiin? Onko yhteysviranomaisia muiden tahojen kannalta otettu huomioon, eli lausunnot, muistutukset? Onko vaihtoehdot ja niiden vaikutukset selvitetty kattavasti ja tasapuolisesti? Onko vaihtoehtojen vertailu ja johtopäätökset vaihtoehtoista
esitetty oikeusosapuolisesti. Onko arviointi selostus selkeä, ymmärrettävä, vaikka vähän muutakin. Kiitos tämän tästä minun lyhyestä esittelystä ja seuraavaksi siirrymme toiminnanharjoittajan esittelyyn, eli Kjell Larsson. Larsson, kutsu. This is important that when we then continue,
Eventually, the Australians went to Finland and picked up what was then left after selling out the Outokumpu company. Sitten meidän omistajat ja johtajat, se tuli Suomeen, ja on niin Outokumpun kanssa, eli Outokumpu on näitä kultahankkeita, niin Outokumpu on Suomen päätöstoiminnasta, koska ne haluttuun käy sanomisella. So the base of the company is built from Outokumpu knowledge, Outokumpu people, and from their projects, of which Kuusamo was also one part of it, came mines in the Vammala area. Two mines and an operating mill. Koska täällä Suomessa on Outokumpu verkostoa, niin Outokumpu osaamista, se on Vammala. But again, this is 15 years of history of this Australian owners and now European owners. And their view has been not to take money out of the company, but to build value in this region. Tämä on niin lukkaisista yhtiön 15 vuoden historia, ja yhtiö ei ole ottanut yhtään rahaa, niin tätä Pohjoismaissa on sijoittunut tänne. That's how we want to participate when we're here to discuss future and possible mining in the Kuusamo region. And because we are Nordic, we have a different background. Myself, I'm born in the south of Lapland in Sweden. I'm born by a river that's preserved within the Lapland. I'm born in a very, very small community, half the size of Kuusamo. I think we bear with us the full knowledge, and we also have a good respect of what is democracy in Finland and in Sweden. So that's the introduction of the company, and you will be there will be discussions from many of the participants here, but this was the introduction of Dragon Mine. Thank you. Malmi ajetaan tuonne Vammalan rikastamolle. Ja tässä näkyy kuva rikastamolta. Ja tässä on sitten, näkyy myöskin meidän tuore se rikastushiekka. Ja nämä on tuollaisia samanlaisia näistä ollenkaan tuollainen 100-200 000 tonnia vuodessa. Onko? No niin, sitten tämä meidän hanke. Se on kultakaivoshanke. Muiden metallien tuottaminen ei ole tämän hetkisen tiedon mukaan kannustavaa. Kobolttia tutkitaan, jos sitä pystyy teknisesti rikastamaan. Uraani on toiminnan kannalta haitta-aine, joka otetaan huomioon ympäristön kannalta sekä teknisessä ratkaisussa. Sitten mikä niin kaikissa hankkeissa ja kaivoshankkeissa nyt näin, mitä on tullut näin, on tärkeää, että on huolellinen valmistus, suunnitellaan hyvin asiat. Ja just se, että koska että tehdään laadukkaat hyvät ympäristöselvitykset, yksityiskohtaiset, tekniset tutkimukset, vesien hallinta,
se on kaikissa olosuhteissa painopistealue. Koska, että tästäkin en mainitse nimeä, mutta jos se ei ole noin kunnossa se vesien hallinta, niin se vaarantaa koko yhtiön olemassaoloa. Ja semmoisille ei niin saa osakkeen omistajilta eikä sitä rahoitteita, niin ei tule semmoisia projekteja, ei se ole kunnossa. Se on tarjottavasti jonkun yhtiön kannalta, se on opittu näin. Se on oltava, se on must. Ja sitten se, että kanssa, että nykyään nämä kovakampaivus, niin se on just tätä tullaan, niin nyt ollaan tuosta ne Kuusamon mahdollisesti näin, niin siitä pitää avoimesti tiedottaa se, että minkälainen se on, että teemme vaikutusmahdollisuutta tämmöistä näin, tietää sitten ja otetaan se päätöksessä huomioon sitten. Että sen takia mä oon täällä ja aion tätä viestiä sitten, tässä on kuulu jotakin. Sitten on tehty yhdessä hyvän kuulun eri vaihtoehtoja, niin se rikastelun kaivoksia ei voi sijoittaa muualle, missä se vanhi on, mutta rikastelun toimintaa. Tässä on yhdessä siellä, ei ole sinua mukana, mutta Kylmä ja sinä paikallisen kanssa katsottu, että mitä ne vaihtoehtoja voisi olla. No ensimmäinen, tai vaihtoehto yksi, ainakin se ensimmäinen vaihtoehto yksi, olisi tietysti tuolla Juomasilla Hangasalla Pohjois-Varassa, ja siellä olisi se rikastalon kenttä, siellä sitten kuljetusmatka ja tämmöiset on etuja. Sitten toinen vaihtoehto on sitten tiedämessä kouluttajuen tai vesistöalueen vedet. Sitten toinen vaihtoehto on, joka on tämä Posion Salmijärven alueella, josta menisi ne vedet sitten tuonne Salmijärven Kemijuoren vesistöalueelle. Ja sitten on kolmas vaihtoehto, että on kaupungin kaatopaikan lähellä täällä etelässä, missä menisi niinku Iijuoren vesistöalueelle näin. Nyt huomasin, että mä jättän ihan kokeilla tekemään mun ulttilappuja, että jos mä saan sieltä ulttilappuja. Historiasta Kuusamo tutkimukset näin, niin GTK aloitti 80-luvulla ja ne siirtyi sitten Outokummulle 1995, mutta Outokummuhan päätti luopua kaivostoiminnasta näin, ja ne sitten tuli Trackomaininen, Polarmaininen ja Trackomaininen, ja Trackoman on tutkinut marraskuussa 2010 eteenpäin. Ja tuolla on tehty, siellä Pohjois-alueella se on tehty uusia syväkaidauksia 50 kilometrin edestä ja analysoitu 20 000 näytteitä ja vanhoja on 4600 kappaletta analysoitu. Eli paljon kulkea ja luotettavaa tietoa on saatu juuri geologisiin kenttätutkimuksiin, ympäristövaikutuksen arviointiin ja metallurgisia prosessitutkimuksiin. Sitten tästä esiintymästä. Mä otan tämän Pohjois-alueen esiintymän. Siellä on kolme esiintymää, jotka tutkivat maanpintaan. Juomasuo, joka on niistä tärkein. Sitten on Hangasrampi, joka on pienempi ja Pohjois-Varan vielä pienempi. Ja tässä näkee sillä, että tässä on kaivattu tässä ympärillä. Näin. Niin se malmi ei levittäydy niin kuin horisontaalisesti, vaan se niin kuin jatkuu tänne syvemmälle. Eli meillä jatkuu kaarraukset sitten täällä näin on se potentiaali, mistä löytyy lisää. Ei niinkään tähän
maanpinnalla. Eli se on, niinku, tulee aluksi olemaan niinku, maanpäällinen kaivos, sitten se jatkuu niinku, maan alle. Ja sitten tässä on tämänhetkisen Kuusamo, esimerkiksi kultamineraalivarannot. Ainoa arvomitali tässä metallit on laskettu, tässä on kulta. Näiden kaikkien pohjoisen ja eteläisen luonta-alueen tämänhetkisen virallinen arvio, että siellä on noin 3,4 miljoonaa tonnia malmia, tai anteeksi mineraaleja, mineraalivarantoja. Ja jonka pituus 4,2 grammaa tonnille. Eli se kaiken kaikkiaan olisi tuommoinen niin kuin 14 000 kiloa kultaa, joka on tuommoinen 750 litraa. Se eli on alle yhden neljäkymmentä. Sitten tämä pohjoinen, joka on se tarkempi löynyt, siellä on noin kaiken kaikkiaan 2,5 miljoonaa tonnia, 4,8 grammaa. Ja noin tutkimuksen esiintymien kasvattamiseksi ja varantojen vuodettamistason nostamiseksi jatketaan. Ja mahdollisuutta tuottaa kokoontia rikasta sitä tutkittaa. Ja se on sitä, mitä on tähän hyvää. No niin. Siellä on sitä uraania. Se ei käy kieltäminen. Juomasuojan hankantaminen ja sivakahvien esityksessä tavataan paikoin kallioperän keskimääräisiä pitoisuuksia, korkeampia uranipitoisuuksia. Pitoisuustaso vaihtelevat esiintymän sisällä, mutta uranipitoisuus on murto-osa malmiokan pitoisuuksista. Pohjasmaaren ja merrastuksella on esiintynyt uranipitoisuudet ovat kallioperän keskimääräisten pitoisuuksien tasolla. Ja tuossa on, ollaan tekemässä radiologista perustilaselvitystä, joka valmistuu tänä vuonna. Stuksten tekee ja säteilyturvakeskus ohjeistaa mahdollista kaivostoimintaa. Ja tässä on sitten näitä pitoisuuksia eri alueilla ja toisilla. Liikana tarkoittaa tuossa on noin kolme keskiarvoja. Se ensimmäinen niin kuin tarkoittaa on niin todennäköisten, tai anteeksi mitattujen mineraalivarojen pitoisuudet, mitä on niin tutkittu ja kaivattu enemmän, että siinä on enemmän tietoa. Se on ollut todennäköisten mineraalivarantojen keskipitoisuus, ja sitten on mahdollisten keskipitoisuus. Juomasuolta 55-147-206 ppm, mikä tarkoittaa se, että mitä paremmin se on tutkittu, niin kun näkee tuolla noin, sitä pienemmäksi ne pitoisuudet on kudottu. Mutta tämä on yksi, että me ollaan just tämä, että tehdään ympäristöjä, me analysoidaan kaikki näiden pystyuranteen saamme. Sitten kaivoshankkeen vaiheet. Näin, että nyt me ollaan tässä Lyvässä, joka ei ole, niin kuin Heikki sanoi, se ei ole vielä lupaprosessi. Ja tässä tulee tämä, että tulee tämmöiset. Siitä sitten yhtiö tekee, että ratkaisee, että mitä se tekee, mikä on sitten paras se, mikä on rikastuneen sijainti näin. Jatkaako se tätä ja tehdään näitä tuotantoarvioita. Ja siitä sitten se päätetään, että antaako yhtiö hakea kaivos- ja ympäristölupaa, joka on monimutkainen prosessi. Ja samaan aikaan rahoittaa yhtiö sitten pitää niin kuin etsiä rahoitusta. Ja kuten sanoin näin, niin nykyaikana et saa rahoitusta, jos sulla ei ole niin vesien hallinta tämmöistä kunnosta. Ja tämä on niin arvioinnin 3-6 vuotta. Ja me ollaan nyt monissa tämmöisissä näin, niin aikaisinta, että jos niin sanoo jotakin niin konkreettista, niin aikaisinta päätösvuosi tuota rakennettu 2018. Ja rakentamisvaihe kestää noin 1,5-2 vuotta.
ja sen jälkeen kaivostoiminta. Ja se on meidän tavoitetta minimitoiminta-aika on 10 vuotta. Se on niin meidän kanta, että sen takia mitä malmia löytyy, että sitä kannattaa avata. Näin, ja sitten toivottavasti sitten löydetään niin lisää, kun mennään syvemmälle. Kyllä kultakaivostothan on nyt pari 30 kilometriä sitten. Ja sitten on viimeinen vaihe, sen jälkeen on tämä kaivoksen jälkimuoto ja suunnitelma. Eli sitä 24 vuotta, ja siinä on vielä sitten seuraavaa. Tässä on tämä ihan sama, ehkä vähän tarkemmin, mutta jos tuntuu, että olen yrittämässä aikaa, niin tarkemmin tätä kannattaa liittyä. Sitten tässä on nämä lopputuotevaihtoehdot. Että siinä on kaksi vaihtoehtoa tälle kullalle. Joko se on vain kultapitoinen rikaste, joka tuotetaan valuuttaessin kautta. Ja sitten se niin kuljetetaan se rikastushiekka jotenkin suapolle. Esimerkiksi Pammalan rikastolle ohjataan sen tunneiset harjavaltaan. Näin. Sitten toinen vaihtoehto on, että se niin kuin tehdään niin kuin harkoiksi, että meidän Svartriimista Ruotsista tehdään. Näin, että se niin kuin jatkojalostus ja viivoitusmenetelmä, missä käytetään nahkun syövidia, että se viivoitetaan aktiivihiileen ja sieltä sitten erotetaan sitä aktiivihiileen, että saadaan tuonne muuta harkko, jota paristetaankin jo on. Ja mikä sitten on tämmöinen, niin tässä käytetään olemassa olevia teknisiä ratkaisuja, ei mitään uusia prosesseja, että nämä on ympäri maailmaa käytössä vuosia, että nämä on toimittuja. Sitten tästä rikastuskaavista meidän prosessiin valitettavasti ei päässyt tänne. Meitä se ollittu materiaali tuppareilla tai kuorma-autolla tai maamisiirtoautolla, sitä kustantaa näin muskaukseen. Muskaus on sellainen, että se tulee niin katsomaan näin, että sitten ei pääse niin siis meteliä. Maamin varastokasalle ja siitä se syödetään jalkaukseen, että muskauksesta tulee kasvattamista. Ja jauhatuksessa, missä jäädetään vesi, lisätään siihen ja se jauhetaan 0,01 millimetriseksi. Ja siitä sitten on tämä kullan vahdotus. Eli ne kulta, nämä rakeet, jotka sisältää kultaa, ne tarttuu ilman puhtiin. Ne nousee ylös ja ne mineraalit, jos ei ole mitään arvomineraaleja kultaa, niin ne laskeutuu alas. Ja sitten se tuote, jossa päätetään, että se lähdetään tuonne jatkojalostettavaksi sulatolle, niin se sitten kuorma-autolla kuljettaisiin sulatolle tai jonnekin tuosta toistaalta. Sitten jos se niin päätetään tehdä kulta halkoiksi, niin siinä on sisätiloissa vaatustorikasteen liuunnetaan napsun syöneenillä. Ja sitten tulee tämä kulta halkko. Ja sen jälkeen tämä napsun syöneeni, se hajoaa ultravioletisäteilyssä, mutta sen tuhoaminen, joka on kemiallinen prosessi, niin se heti sisätiloissa, se hajotetaan. Seuraavassa vaiheessa tulee enemmän siitä syöneeksi. Ja tämä kaikki on, tämä ei ole mikään kasakäntään noissa liikutuskankeissa. Kaikki se tapahtuu sisätiossa, ei ulkotiossa. Sitten tälle loppuosalle, joka on suurin osa, niin siinä se rikastusiekka jaetaan ainakin kahteen osioon. Se, missä on korkea ja vaihduttamalla tai magneettierotuksella, on korkea ja
että siitä tulee korkea rikkistä rikastusjärkkaa, jota tulee 23%, missä ne suurtiide ja 0,3%. Ja sitten lopusta tulee matalarikkistä rikastusjärkkaa. Ja sitten mikä on mikä on ympäristöllisesti paras vaihtoehto, miten siinä, kun siinä on sitä uraania, jos eli siinä mallissakin on sama määrä, niin siitä on sitten mahdollista painovoiman erotuksella, että siitä tulee vähemmän sitä rikkaampaa, niin meillä tällaista korkeamman uraanipitoisuuden rikastus hiekkaa, jonka pitoisuus on köyhän uraanimaamin luokkaa. Ja sitä tulee sinne uraania on 50-70 tonnia, sitä tulee noin 10 kertaa enemmän sitä rikastusjärjestelmää. Ja tässä on tässä nämä maanotuksesta. Anteeksi, kuuletteko? Minun kiitoksia. No niin, mä hyppään tämän. Tässä on tämä maanotusprosessi näin, niin koska sitä kuvaa, mitä se kaasotetaan ne kultarakkeet tai ne rakennet, jotka saa kuulua, tai kuimankin, kun ne ylös. Ja tämmöisiä käytetään, niin kun on vammalassa, kittiä kultakaivoksia, pampolla kultakaivoksia. No niin sitten tämä, jos sitä jatketaan sitä, täällä sitä rikastusta, se voi olla, ei siis kuinka nyt luonkin, että tehdään näin, mutta sitten jos tehdään sitä kultaharkoiksi, niin siinä käydään tätä ilmoitetaan syöneenä sisätuloissa kankeissa, aktiivinen kanssa, ja sitten se syöneenä uunissa, että siitä tulee kultaharkko. Ja esimerkkiä niin Dragonimallin Svartinen kultakaivos, Kittilän kultakaivos, Raahan kultakaivos, jossa käytetään potenssia. Ja sitten syöneen, kuten sanoin tuossa, niin se on pysyvä yhdiste. Se hajoaa luontaisesti auringonvalon ultravioletisäteilyn vaikutuksesta, mutta se niin kuin, sitä nopeutetaan tämmöisellä hiiloprosessilla, että se on niin hapatusprosessi, että se hajoaa syöneeniksi. Ja se on niin käytetty niin kuin ympäri maailmaa. Se ei ole mitään uutta tehtyä. Ja tää on vähän niin kuin vaan kertausta tässä näin, tässä on vähän niin kuin miten nämä vedet menee. Eli sieltä on tulee tuotteita näin tietona kulta, tai koko tyyppinen rikaste, kultaharkon, rikastusjärkka, korkea rikkinen rikastusjärkka tai matala rikkinen rikastusjärkka. Ja sitten jos tää on niin kuin ympäristöystävällisen tehdään tällaisen korkeamman luonnonkysymyksen. Tässä on nämä No niin, sitten nämä kaivosalueet. Miten toi itse on 30 vuotta kaivosalueella töissä, niin on täällä haluaa, miten tämä Tässä on sitten tämä vähän tästä kaivosalueen toiminnasta. Tämä on nyt otettu tämä vaihtoehto yhteen. Se ei ole, vaikka joku sanoi, että lehdissä olisi kirjoittanut, että se olisi jo päätetty. Se ei ole. Nyt tässä vielä haluan tehdä tässä uudenlaan teettä ja tällaista, että mikä se oli uudenlaan kansallisen paras vaihtoehto. Näin, mutta tässä on otettu, kun täällä tulee kaikki samaa kuvaa näin, niin siellä on juomasuola, missä kävi tänään, siellä oli lunta, niin siellä on esiintyvää, kun juomasuojeluoukosta myös kasvaa yksi hehtaaria, niin se tulee 600 metriä. Ja sitten sen jälkeen se jatkuu vastaavaisena kaivoksena. Sitten on Hangasalmen juomasuojelu, joka on paljon pienempi, ja Pohjois-Vara on kaikkein pienin. Eli tämä avovuosvaihe kestää semmoinen 2-3 vuotta. Ja siinä on sivukivin malmisuuri on noin 1,7. Eli se sivukivi lajitellaan tuonne sivukivialueelle, joka on tuonne 26 hehtaaria. Tässä ei ole otettu huomioon sitä, että sitten kun mennään maan, niin tulee, niin tämä
sivukiviin, meidän täytyy täyttää niitä louhoksia, että tullaan täyttämään tätä, mitä rikattu sieltä niin louhoksille, että ei voi olla sitten pienenä, että jää riittääkö ne sitten, jos jatketaan. Tässä on niin jo liittyvämme luomia. Ja sitten on tämä rikastamo, avustaus, tuossa, näin. Ja siitä sitten on tämä vesien kierrätys, se on niin koko painopistealue, kun se on puhunut aikaisemmin, niin se on kaksi eri kiertoa, vesien kiertoa uudetesille, jos on niin savevede ja sulamisvede, kaikki ne vedet täältä kerätään tuonne kuvavesialtaalle, ja sieltä sitten vesien käsittelylaitoksen läpi tänne pintavaikutuskentälle, ja sieltä sitten vesistöön. Ja sitten tämä rikastusprosessivesi, se kierretään mahdollisimman paljon, mutta joskus sitä niin pitää sitten, jos on tulevista mahdollisuutta pitää päästä näin, niin se ekana niin se vesi saastetaan ja sitten se menee tuonne vesien käsittelylaitokseen ja sieltä sitten taas pintavaikutuskentän kautta tuonne vesistöön ja siitä tulee rantoille ja tulee ennemmista vaikutuksista. Mutta se uskon, että tämä on, tämä ei ole pelkästään meidän, vaan tämä on kaikkien kaivoshankkeiden aina on, että tämä on alussa. Tämä on oltava alussa. Ja tässä on sama niin kuin kavankuva, että tuo on niin kuin käyvä, hyvä. Tässä näkyy, että miltä se näyttää. Kaivotaan äidistä pystyyn toivoa, että siihen tarvitaan 70-100 lupaa, joista on kaivoslupa, ympäristölupa, kemikaalilupa, kaavoitusta, rakennuslupa, isoja asioita. Ja niitä antaa aluehoitovirasto, ELY-keskus, Kuusamon kaupunki, säteilyturvakeskus, turvallisuus- ja kemikaalivirasto. Ja iso osa tässä hyvää on, että me ymmärretään, että me tullaan tänne. Tämä on matkailuelinkeino, kalastus, koronaelinkeino, on tärkeitä ja me tullaan niitä ulkopuolelta näin. Me ymmärretään se, että meidän pitää nyt, että tulla tänne, niin, että kaikki on nämä eri mahdollisuudet. On semmoisia esimerkkejä. Tosi kaivoksia ei voi verrata toinen toisille, ei ole samanlaisia. Mutta on, on esimerkkejä, missä tullaan hyvin tuotia. Mutta ei voi niin sanoa, että ne on kaivoskohtaisia paikallisia tuotia. Mutta tämä on se, että me ymmärretään se, että meidän pitää olla kaikki, jotka on täällä ja tulevienkin toimihallin kanssa, meidän pitää tulla kuntoon. Ja tämä on se sitten hyvällä yhteistyöllä suunnittelua. Ja uskon, että onnistumisen rinnakkaisemaan päästään. Sitten nämä työllisyysvaikutukset. Se työllistää noin niin kuin suunnittelemaan toimintaa 100 henkilöä. Ja rakennusvaiheessa 150-200 ja väliset vaikutukset on huomioivat kolminkertaiset 150-300 henkilötyövuotta. Tässä keskustelin ja kenekasena keskustelin tässä, niin sanotaan aina, että me sitten ei työllistäkään niin paljon. Kyllä se niin on, että pitää aina tehostaa näitä tuotantoja. Mutta jos sitten lähtee näitä kustannuksia, niin lähtee ihan varmaan päällä näin, mutta se ei sitten, että aivan kaikissa yrityksissä otetaan tehostaa sitten. Ja se työllistää monen eri alan osaajia, meillä on kaivosmiehiä, prosessimiehiä, myöskin ympäristöosaajia, konttoristoja, ekonomia. Ja se on ollut monella kaivoksella näin, niin kyllä ne parhaat kaivokset on semmoisia, missä on nyt paikallinen iso osa sieltä työstä yleensä. Kyllä se
täältä löytyy näin, niin kyllä se olisi parempia paikkoja. Mutta monet varmaan oli tässä puolokuussa tilaisuudessa, missä oli, niin se tietysti se pitää aloittaa osaavilla henkilökunnilla. Sitten tässä kaivosten vertailu näin, niin tuo Kuusamon kaivoshanke näin, niin se on niin kuin Kittilä puolelta yksi kolmasosa siitä, Pampalla isompi, Talvivaarella se on niin kuin kytty, se on niin kuin 5%, niin tuotannetta kuin kaivosalueelta on. Tää vielä, että se on kultakaivoshanke, enkä ehkä jos saan kokot ja rikastettua. Uraani on toiminnan kannalta haitta-aine, ja se, että tästä tehdään niin kuin laadukkaat kaikki, ei suunnittele, että se toteuttaminen tuo laadukasta. Ja avoin tiedotus, se on tärkeää, että tässä oli meidän ehto, että tämmöistä projektia voi jatkaa. Kiitos. Mä tuossa unohdin yhden asian sanoa, että olet jo Kuusamossa näin, kun varsinkin voi selvittää sen, että onko tämmöisiä vastaavanlaisia kaivoksia toiminnassa, missä on suunnilleen samanlainen urakkikyky, kun on 100 pp. Ja googlasin näin ja löysin, Prominent Hill on semmoisiksi. Siellä luovitaan 3 kertaa enemmän. Ja, mutta sitä siellä on, niin, se on semmoisen 100 ppm. Niitä ei paljon valtuustolle näin, niin ne kaivosyhtiöt, jotka ei rikasta myytäväksi uraania, niin niistä paljon kertoo, että se on vaikea löytää. Mutta lupasin, kun tätä kysytty, niin lupasin vastata. Anteeksi, mistä maasta? Joo, anteeksi, se on Etelä-Australiassa. Mutta niin kuin näin, niin eihän ne kaivokset sillä, että ei siellä ole, en ole käynyt siellä, mutta tämän yhteydessä on samanlaisia vesistöjä tämmöisiä. Mutta kyllä siellä varmaan kanssa ihmisiä asioita, että ei ole äänestä. Mutta kun sanon, että vastaan kysymykseen, niin vastaan. Oliko se Googlesta, kun löysi? Googlasi, ei. Sieltä löysi? Joo. Sieltä löytyy. Yes. Ja tässä vaan sitten on näistä mineraalivarannosta, se on tehty. Siinä sitä selvitystä on aika tietty. Kuntelijan pätevä. Olen vaan selvittää niin Google. Anteeksi. Kaivoksen nimi, mikä se on? Prominent Hill. Kiitos, Jero Mäkinen tässä kaivoshankkeen tämmöisestä teknisestä esityksestä. Sitten siirrytään itse varsinaisen selostuksen ympäristövaikutusten esittelyyn ja sen aloittaa Jaana Kola Rambolin. Onko se Jaana myös esitellä teidän edustajia, mitä täällä on paikka? Kiitoksia Heikki. Tosiaan Jaana Hakola Rambolilta Oulussa on toimipisteeni ja olen ennen tätä Kuusamon kultakaivoshankkeen yva ollut mukana projektipäällikkönä Hankaisen kaivoshankkeessa tuolla Kolarissa. Olen itse asiassa Kolarista lähtöisin. Se oli tumpaa seutua, mutta tässä olen Kuusamon tutustunut, kun tänään tuli viihdyttyä tämä Kuusamon keskustan ympäristölaki, joka tiesin, että kyllähän täällä on nähtiä ja on kuuttaa. Meillä on täällä mukana Ramburilta 4 henkeä
Meillä on Sanna Sopanen, tulee esittelemään noita vesistövaikutuksia. Otso Lintinen, tuolla takana myöskin, tulee kertomaan kalastovaikutuksista. Ja sitten on vielä teknisenä asiantuntijana Nathan Kaasenbeck, tulee vastaamaan teknisiin kysymyksiin. Niin käyn aika nopeasti näitä läpi, mutta nämä kaikki asiat on kerrottuna kyllä siellä ympäristövaikutusten arviointiselostuksessa, mutta sen lisäksi nämä esitykset tulee sitten nettiin, voi palailla sitten myöhemmin. Sen lisäksi osa porukasta varmaan huomasi, että meillä oli tuollaisia julisteita tuolla seinillä, jossa on tiivistetysti yritetty kerätä ne asiat, mitkä ovat tässä sitten esityksissäkin mukana. Ja siellä oli myös jaossa semmoisia A4-osia noista samoista julisteista. Ja niitä voi vapaasti kerätä mukaan. Samaten siellä oli tiivistelmä, mikä on siinä varsinaisessa selostuksessa, niin se tiivistelmäkin on siellä vapaasti jaossa. Eli niitä voi kerätä sieltä matkaamassa. Jaana, sulla on väärä esitelmä. Niin vaihda se oma esitys. Otetaanpa. Tämä on ihan meidän menettelykulusta olikin jo tuossa puhetta. Ja korostaisin tosiaan edelleenkin sitä, mitä Heikki tuossa aikaisemmin sanoi, että tässä ei tehdä mitään päätöksiä. Tämä on sitä keskustelun eteenpäin vientiä. Nyt tehdään lisää selvityksiä tämän jälkeen ja samaten suunnitelmia. Ja teillä kansalaisilla on mahdollisuus vaikuttaa näihin asioihin. Ja tämmöinen hanke, missä ei tosiaan ole päätöstä vielä tehty, että minkä se sijoitetaan. Ja nämä on todellakin vaihtoehtoja, nämä, mitä tässä YVAS on käynyt läpi. Eli tämä, mitä aikaisemmin jo Ilmo tuossa esitteli näitä vaihtoehtoja, niin nämä vaihtoehdot syntyi sitä kautta, että me mietittiin sitä, että mikä on niin kuin kaivoshankkeessa se suurin ympäristövaikutus, ja olen edelleen sitä mieltä, että se on se vesistövaikutus. Sen perusteella etittiin nämä vaihtoehtoisesti eri vesistöalueella nämä kohteet. Kaupungin henkilökunnan kanssa mietittiin niitä yhdessä, että mitkä ne voisi olla. Ja nollavaihtoehtoa on aina tarkasteltava YVAS:ssa myös, eli se, että hanketta ei toteutettaisi. Sitten täällä on myös tekniset alavaihtoehdot tarkasteltu, eli se, että onko tuo kultapitoinen rikaste vai kultaharkot, josta Ilko tuolla esitteli aikaisemmin. Sitten on tarkasteltu myös koboltipitoinen rikaste. Ja sitten uraanipitoisten rikastushiekan erillissijoitus tai muiden rikastushiekojen sekaan. Siellä YVAS:ssa on kerrottu juuri sillä jäteosuudessa myös tästä uraanipitoisesta rikastushiekasta. Sitten jos katsotaan tätä vesien hallintaa, siellä on prosessivesien kierrätys. Eli puhtaammat kulevedet otetaan erikseen käsittelyyn ja sitten on ajoittainen prosessivesien käsittely ja kulkuvesistö. Siitä tulee tuossa vesistöosuudessa tarkemmin asia. Vesienhallinta-asiassa nämä vaihtoehdot 1 ja 2, niin molemmat ovat prosessivesikierto itsessään on alijäämäinen, eli joudutaan ottaa vesistöistä vettä lisää. Ja tuossa vaihtoehdossa yksi pystytään kerätään sitä ennen toiminnan aloitusta, samoin kuin tuossa muussakin vaihtoehdossa, koska se louhinta on siellä paikan päällä. Kulevedet johdetaan prosessiin ja loput sitten käsittelyn kautta vesistöön.
tuossa ensimmäisessä vaihtoehdossa ja vaihto 2-3 tuleville työkintää prosessi ja siellä on vedennästä tarve. Pohjoiset louhinta-alueet ilman rikastamoa ja sitten on tässä vaihtoehdossa tosiaan se rikastamo on sitten siellä joko siellä vaihtoehto 2 tai vaihtoehto 3, eli Salmijärvi tai sitten tuolla jätekeskuksen lähistöllä rikastamo. Ja sitten tietysti näin niin ympäristövaikutusten kannalta oleellista on myös tämä rikastus siirtoalue. Louhinta- ja siirtokivialueet ja hulevesien käsittely on sitten tuolla paikan päällä. Sitten on tämä eteläinen louhinta-alue ja siellä on toimintoina louhinta-sivukivialueet ja sitten on vesien käsittely ja malmin kuljetusrikastamo. Vaihtoehto ykkösessä tämä rikastamo- ja rikastusjärvi-alueet olisi Luomisuolla. Vaihtoehto kakkosessa Salmijärvellä olisi tämä rikastamo- ja rikastusjärvi-alue. Ja sitten vaihtoehto kolmosessa siellä jäteaseman vieressä. Siellä YVA-selostuksessa tämä otsikokohta 9 on se, missä on sitten nämä varsinaiset ympäristövaikutusten arvioinnin tulokset. Ja se, miten näitä asioita on lähestytty, niin ei ole pelkästään se, että vaikutuksia on niin kuin mietitty, että onko se pieni vai suuri, vaan siellä on tarkasteltu myös sitä, että minkälainen se vastaanottava ympäristö on ja kuinka herkkää se on. Ja Kuusamon tapauksessa voidaan sanoa, että siellä on herkkää. Ja sen perusteella on sitten yhteenvedetty, että onko se vaikutus vähäinen, kohtalainen vai suuri. Ja nämä välikuorit menee läpi tämän koko YVA-selostuksen ja siellä YVA-selostuksen loppupäässä on sellainen yhteenvetotaulukko, josta saa sellaisen toivottavasti sellaisen kokonaiskuvan, että mitkä ovat niitä merkittäviä vaikutuksia ja mitkä on sitten vähemmän vaikutusta. Ja tämä metodologia on käytetty nyt läpi tämän kaikkien näiden osa-alueiden ja nämä on tehty asiantuntija-arvioilla. Meillä on ollut tässä iso työryhmä mukana ja mallinnuksia on tehty näiden pohjoissa tuolla. Muun muassa ne merumallinnukset, mallinnuskartat tuolla seinillä ja sitten siellä on jaossa myös niistä tuloksia. No sitten lähdetään käymään ihan aihealueita lävitse, eli vaikutus maa- ja kallioperään, niin se vaikutus on paikallinen, ei arvokkaita murrostelmia ja pääosin pysyvää, mutta on todettu, että näissä eri vaihtoehdoissa ei ole löydetty eroa ja pieniä vaikutus. Vaikutukset vesistöihin, tämä on keskeinen asia, vaikutukset on kohtalaiset ja näitä tuloksia tulee meidän sanasopanen tosiaan käymään erikseen läpi. Vaikutukset kalastoon. Vaihtoehdossa 2 ja vaihtoehdossa 3 vaikutukset on kohtalaiset, muuten pienet vaikutukset. Ja tämä varmaan herättää kiinnostusta etenkin tämän vaihtoehdon ykkösen suhteen. Ja siitä meidän otsoliittinen tulee kertomaan sitten lisää. Sitten pohjavesivaikutukset. Pohjoiset louhinta-alueet, siellä katsotaan niiden vaikutuksia. Eteläiset louhinta-alueet, vaikutus on epätodennäköinen. Luontoarvoissa, nyt näetään, me nähdään näistä värisävyistä, että siellä nyt tämä voimistuu tämä värisävy ja sitä kautta näkyy, että siellä on tosiaan uhanalaisten luontotyyppien lajien tuhoutuminen vaatii poikkeusluvan, vaikutus on luokiteltu merkittäväksi. Tässä on muutama kartta sitten eri alueita. Eli esimerkiksi pohjoisella alueella, niin siellä on näitä uhanalaisia lajeja. Nämä kartat löytyvät sieltä selostuksesta. Voitko käyttää pohjoisella juomasuota eteläisestä rukaa, vaihtoehto liittyen Salmijärvi tai juomasuota kakkosessa? Joo, eli tämä on tosiaan joo, hyvä liittyy. Eli juomasuon alueella tämä pohjoinen alue. Ja tämä on sitten se, joka oli tuossa Ilmon kartassa näkyy 5 kilometriä lukautua, eli lähimpänä lukautua, mitä tuo juoksu.
Sitten tämä jäteasemakeskuksen lähistöllä oleva alue, niin täällä on yksi punakämmikä esiintymä ja sen takia siellä on näitä uhanalaisia lajeja. Meluvaikutukset. Nämä on katsottu, että ne on kohtalaiset ja niin kuin näkyy, niin tämä on tämä eteläinen louhinta-alue, eli se, joka oli siellä lähempänä Rukaa, niin siellä on katsottu ne kohtalaisiksi. Avolouhusvaihe kestää 2-3 vuotta ja maanalaisessa vaiheessa ne vaikutukset on sitten pienemmät. Ja tässä on nyt sitten muutama näitä karttoja ja ne on tosiaan löytyy tuolla jaossa on niitä tarkemmin ja siellä on niitä melurajoja käsitelty. Eli loma-asutuksella nämä melurajat ovat tiukemmat kuin ympärivuotiselle asukkaille asutukselle. Eli tiukimmillaan se on yöaikaan 40 desibeliä. Ja se 40 desibelin alinta tuo vaalean vihreä alue, eli sitten tummemmin vihreä menee siitä yli. Ja siellä on nyt merkattuna sinisellä noin lomarakennukset ja punaisella noin asurakennukset. Ja tämä tilanne on silloin, kun louhoksen syvyys on 10 metriä. Ja tähän karttaan ei ole huomioitu nyt liikenne. No sitten kun katsotaan päiväjahmelua siellä eteläisellä alueella, eli siellä kun ollaan lähempänä Rukaa, niin tässä on sitten myös huomioitu nämä kuljetukset. Eli tuolla punaisen alueen sisällä näkyy tuollaisia pistelähteitä, ne näyttää sinisiltä palukoilta osittain tuossa myös, mutta ne on tiheesti niitä, mitä on niinku mallennettu niitä melulähteitä. Ja täällä on sitten juomasuotokuva, jossa louhoksen syvyys on 10 metriä. Ja mikä on siinä mielessä hyvä tilanne, että siellä ei niin paljon ole asutusta tässä aivan luomusuon ympäristössä. Yksi mökki löytyy tuolta lähialueelta. Ja sitten kun louhoksen syvyys on 30 metriä, niin näette tuohon edellisen nähden, niin melutasot pienenee. Ja sitten tietysti siellä on myös kerrottuna yöaikainen noissa esitteissä, niin mikä varmaan ihmisiä kiinnostaa. Silloin se supistuu taas huomattavasti tuohon. Tämän vaikutuksista sen verran, että ne on kohtalaiset ja niitä on aika vaikea ennakkoon mallentaa, että missä tullaan tekemään sitten mittauksia. Mutta aistinvaraisesti havaittuna ne voidaan herkästi kokea häiritsevän. Ilmanlaatuvaikutukset, pölyiset tilapäisiä esteettisiä haittoja, maanalainen louhinta pienentää sitten taas sitä pölyvaikutusta ja vaikutukset on katsottu vähäiseksi. No sitten vaikutukset yhdyskuntarakenteeseen, rakennuksiin ja kulttuuriperintöön. Vaihtoehdossa 1 vaikutukset on vähäiseksi katsottu. Ja vaihtoehdossa 2 eli Salmijärvellä ja vaihtoehdossa 3 eli ollaan siellä jätekeskuksen vieressä niin kohtalaiset. Maisemavaikutukset. Niin kuin noista värisävystä näkyy, niin kohtalaisesti on katsottu tämä että nämä eteläiset alueet näkyvät Rukalta, näkyvä analyysi on siellä, tuossa näkyy siellä selostuksessa. Kohtalainen vaikutus. Ja tästä on toiminnanharjoittajan kanssa puhuttu, että tästä voitaisiin sitten nyt kun noita mallituksia sitten varsinaisista alueista on tehty, niin voidaan tehdä sitten hankkia kuvat sieltä Rukan päältä ja tehdä kuvasovitteet. Että se on sitä jatkoselvittelyosuutta. Juomasuon alueella se on katsottu, että se on pieni se maisemavaikutus. No nämä kuvat näkyykin jo tuossa Ilpon esityksessä, eli tämä on se tilanne, kun siellä Juomasuolla on myös tuo rikastusjekka-alue, ja tässä on tilanne, kun siellä ei ole sitä rikastusjekka-aluetta eikä rikastamoa. Ja sitten on vielä kuva, kun kaivosalue on suunnittu. Liikennevaikutuksista. Vaihtoehdossa 2 ehkä Salmijärvelle lyhyet vaikutukset katsotaan olevan kohtalaiset ja vaihtoehdossa 3 jätekeskus on suuret. Siellä on nyt niistä liikennevaikutuksista myös tuolla niitä julisteita,
ja sitten niitä A4-osia, ja niissä näkyy nämä kartat, ja siellä on ne liikennemäärien lisääntymiset. Eli lähinnä suurin kuorma tulee VT5:lle, ja tuota, se on silloin, kun kuljetetaan malmia tuonne jätekeskuksen viereen. Ja silloin siinä oli 70 raskasta ajoneuvoa vuorokaudessa, on se lisäys. Eli Salmijärven suuntaus on kohtalainen lisäysvaikutus ja sitten liikennevaikutus tuonne jätekeskuksen suuntaan, niin sitten on terveysvaikutukset, missä vaihtoehtoja vaikutuksia ihmisten terveyteen. Katsotaan sitten vielä tuota kalastovaikutuksia erikseen. Siellä on myös puhuttu tuosta osuudesta viihtyvyyshaitat, mahdollisia lähiympäristössä, pöly, tärinä ja melu. Sosiaaliset vaikutukset. Tämä perustuu tietysti siihen kyselyyn paljon, mitä osa teistäkin on saanut ja johon on vastannutkin. Siellä on nähty, että sosiaalisiin vaikutuksiin on merkittävä. Ja tässä etenkin vaihtoehto ykkösessä. Mutta tuon pohjoisen louhinta-alueen, eli Juoksuon osalta, niin se merkittävyys on, ja siis on merkittävä se vaikutus. Ja tässä on tuloksia, niitä löytyy sieltä selostuksesta tarkemmin lisää. Kyselyyn on vastannut 244 henkilöä ja 33% on katsonut, että hanke on lähialueelle koko seudulle haitallinen riskialtis. Porotalouteen vaikutukset on katsottu kohtalaisiksi näissä Salmijärven ja jätekeskuksen vaihtoehdoissa. Ja vaihtoehdossa, Juomson vaihtoehdossa, niin on sen osalta katsottu vähäiseksi. Matkailuelinkeino. Se, että mitkä ne imagovaikutukset matkailuelinkeinoon on, niin en ole ennustaja eikä löytynyt meidän talosta muutenkaan ennustaja, että valitettavasti tähän on vaikea sanoa. Et ehkä sitä pystytään ajamittamaan tässä muutama vuosi ennen kuin lopullista päätöstä kaivoksen tänne perustamisen suhteen tehdään, niin saadaan ehkä vinkkiä noissa, että miten muilla seuduilla on tapahtunut. Vaikka ne ei olekaan vertailukelpoisia suoraan, niin siellä on kuitenkin se, että siellä on semmoisia kohteita, missä matkailu ja kaivostoiminnot toimivat siellä rinnatusten. Niin ehkä sitten pystytään tekemään myös jotain niiden perusteella päätelmiä. Mutta tähän hätiin ei pystytty sanomaan asian suhteen sen enempää. Se, mitä me saatiin vastauksia kaivostoiminnan vaikutuksista ja matkailuimagoon, vastauksia oli 60 kappaletta, niin siellä oli selkeästi näkyy, että erittäin kielteinen ja melko kielteinen on käsitelty jätevesien johtaminen vesistöön, etenkin siltä osalta on nähty, että erittäin kielteinen. Jos käydään nämä loppuja ja keskustellaan sitten. Minulle, että kaikilla on täällä kysyttävää paljon, niin keskustellaan sitten. Minun osuus alkaa loppua kohta aika, niin me voidaan antaa tuonne vesistöpuolelle sitten vuoro. Eli elinkeinon positiiviset vaikutukset, niin tuossa nähtiin Ilkon esityksessä, suoria ja välillisiä työpaikkoja, kohtalaiset vaikutukset matkailuelinkeinoon. Kiitos. Ja tosiaan Sanna Sopari voisi tästä jatkaa. Thank you.
ilta kaikille. Eli mennään siis katsomaan vähän lähemmin näitä festivaaleja. Tämän esityksen sisällöstä niin katsotaan vähän arvioinnin perusteita ja sitten näitä pintavesien herkkyyttä, eli kuinka herkkiä ne on erilaisille muutoksille. Ja sitten käydään läpi vaikutusten muodostumista, arviointimenetelmiä ja sen jälkeen mennään katsomaan vesistöjen ominaisuuksia, hydrologiaa ja lopuksi sitten katsotaan vedenlaatuja ja tämän tyyppisiä. Tämä arviointi on perustunut erilaisiin tausta-aineistojen käyttöihin. Tässä on käytetty muun muassa ympäristöhallinnon herkkätietokantaa ja vesistömallijärjestelmää, jossa on erilaisia aineistoja vedenlaadusta sekä vesistöjen virtaamista. Sitten, koska nämä ovat aika pieniä vesistöjä ja näistä ei ole olemassa aikaisempia tutkimuksia, niin ennen tätä YVAa tai tämän YVA-prosessin aikana niin tehtiin pintavesien laadunselvitystä vuonna 2011. Sen lisäksi on tehty sedimenttitutkimuksia, pohjalämmön tutkimuksia ja kasviplankton tutkimuksia. Nämä lähivesistöjen herkkyys vesistövaikutuksille, niin ne arvioidaan keskisuureksi tai suureksi. Ja tämä herkkyys johtuu siitä, että nämä valuma-alueet muun muassa on aika pieniä monesti. Ja silloin, jos valuma-alueella tehdään muutoksia, niin silloin ne vaikutukset on suhteessa suurempia. Sen lisäksi vesistöt on pääosin luonnontilassa, jolloin nyt herkkyys muutoksille on suurempi. Virtaamat keskimäärin tuolla on aika pieniä ja veden viipuma on lyhyt. Ja silloin kun virtaama on pieni, niin silloin esimerkiksi jätevesien vaikutus on suurempi. Ja ne vesistöt, joista ekologinen tila tiedetään, niin niissä ekologinen tila, eli kuinka hyvä, niin ne on niin kuin erinomainen tai hyvä. No, nämä vaikutukset muodostuu vesimäärän muutoksista, joka johtuu siitä, että siellä muun muassa rikastamotoiminnassa niin voidaan joutua ottaa jostain lähivesistöstä vettä. Tai sitten toisaalta sieltä joudutaan juoksuttamaan hulevesiä, jotka sitten puhdistetaan ennen kuin ne lasketaan sinne vastaanottavaan vesistöön. Sen lisäksi nämä muutokset johdettavien vesien laadussa vaikuttaa sinne vastaanottavaan vesistöön. Ja sitten on tämä vastaanottavan vesistön herkkyys, joka sitten, kun nämä kaksi asiaa, tämä vaikutuksen suuruus ja herkkyys yhdistetään, niin sitten voidaan arvioida, että minkä kokoisia ne vaikutukset lopullisesti on. Määrällisiä vaikutuksia arvioitiin seuraavalla tavalla. Tätä vedenoton ja juoksutuksen vaikutuksia arvioitiin 300 eri sadannon tilanteessa. Normaalilla sadannalla, kuivana vuotena sekä sateisena vuotena. Ja sitten juoksutusten vaikutusta virtaan niin arvioitiin yli-, ali- ja keskivirtaamalla. Ja tämä on tehty laskennallisena tämä arvio. Ja sitten raakaveden ottoa, niin sitä arvioitiin karkeasti osuutena raakavesistön tilavuudesta ja sitten arvioitiin vaikutuksia virtaamaan. Sitten laadulliset vaikutukset, eli veden laatuun kohdistuvat vaikutukset, niin niitä arvioitiin kolmessa eri tilanteessa. Ensimmäisessä tilanteessa johdetaan pelkkiä hulevesiä, eli siellä kaivosalueella muodostuvia sadevesistä tulevia hulevesiä, joita tulee sieltä rikastusjakka-alueelta ja näiden kivien varastointialueelta. Ja sitä kutsutaan niin sanotusti normaalitilanteeksi. Sitten on puhdistettuja prosessivesiä, joita siellä YVAssa on käytetty satunnaistilanne nimeä, ja niitä johdetaan suurin piirtein 3 vuoden välein, jolloin niitä, kun niitä prosessivesiä pitää vaihtaa. Ja nämä... Täällä kommentoidaan. Hyvä, että sanoitte 300 vuotta vuodessa 20 vuotta loka-alueellista vuodesta. Niin, siis noin 3 vuoden välein. Se on laskettu per vuosi. Se on laskettu per vuosi semmoisena vuotena, kun niitä
vesiä juoksutetaan, mutta niitä ei suinkaan juoksuteta joka vuosi. Ja sitten nämä puhdistamattomat vedet, eli mikäli siellä sattuisi joku onnettomuustilanne, niin on arvioitu, mikä niiden vaikutus olisi. Ja näitä vaikutuksia arvioitiin laimenemislaskelmien kautta, jossa tämä kuormitus suhteutetaan vesistön virtaamaan. Ja jotta ei ainakaan aliarvioida niitä vaikutuksia, niin jokaisen vesistöketjun, jokaisen vesistöön on syötetty sama alueelta lähtevä kuormitus. Ja todellisuudessa se kuormitus tulee siihen ensimmäiseen vastaanottavaan vesistöön, mistä se sitten lähtee laimenemaan muun muassa sedimentoutumisen kautta. Eli tämä menetelmä ei huomioi pitoisuuksia pienentäviä tekijöitä. Sitten lopuksi näille vesistöille on näiden nykytilan perusteella määritetty vesistökohtaiset vedenlaadun viitearvot. Ja sitä arvioitua jonkun aineen pitoisuusnousua verrataan näihin kriteereihin, jonka jälkeen voidaan sitten arvioida muun muassa biologisia vaikutuksia. Näitä vesistökohtaisia tavoitearvoja, niin niitä käytetään yleisesti monissa maissa. Ja ne määritetään perustuen sen vesistön perustilaan. Ja siellä YVAssa on paljon sellaisia taulukoita, missä on vesistökohtaisesti määritetty, että millaiset ne viitearvot pitäisi olla. Ja nämä arvot on määritetty eliöstön hyvinvointin perusteella, ne on tiukkoja. Huomioarvo on määritetty nykytilan perusteella, ja se indikoi hyvin vähäistä muutosta siinä vesistön perustilassa. Ja sitten tämä hälytysarvo, niin se on määritetty kansallisten, muun muassa EU-säännösten perusteella. Ja mikäli tämä raja ylittyy, niin se indikoi mahdollisia kroonisia pitkäaikaisvaikutuksia. Ja tämä menetelmä auttaa havaitsemaan tästä toiminnasta aiheutuvia muutoksia ajoissa. Tässä on esimerkki niistä taulukoista, mitä siellä YVAssa on. Ja tässä on niin kuin huomioitu se oranssi sarake ja sitten hälytysarvo, mikä on siis näistä vasemmalla olevista viitearvoista poimittuja arvoja. Ja niitä on eri yhdistelle aineille. Sitten nämä vaikutusalueet ja vesistöt eri vaihtoehtoissa. Tässä on pohjoinen louhinta-alue, eli siis tämä juomasuo ja rikastamo vaihtoehto 1. Niin siinä nämä vedet johdettaisiin ylimmäiseen välilampeen ja sitten monien eri pienten vesistöjen kautta Kitkajokeen ja sitä kautta Oulantajokeen ja sitten edelleen Venäjän puolelle. Sitten eteläiseltä louhinta-alueelta, eli se lähellä Rukaa oleva alue, niin siellä tämän louhinta-alueen vedet otetaan Kesäjokeen ja sitten ylipitkän Kesälahden kautta edelleen Kitkajokeen. Rikastamon vaihtoehdossa 2, eli Salmijärvi. Vedet johdetaan Salmijärveen, tämä on siis Kemijoen valuma-aluetta. Ja vähitellen monien eri pienten vesistöjen kautta kohti Isojärveä. Ja rikastamon vaihtoehdossa 3, Kuusamon jäteasema. Vedet johdetaan Koivulampeen ja taas monien vesistöjen kautta kohti Kostonjärveä. Tässä ollaan siis Iijoen vesistöalueella. Yleisesti ottaen näistä virtaamista voisi sanoa, että täällä Juomasuon alueella nämä keskivirtaamat on melko pieniä ja sitten ne nousee, kun tullaan tänne Kitkajokeen. Ja sitten täällä Rukalla eteläisten louhinta-alueiden lähellä niin keskivirtaamat on paljon korkeampia. Ja rikastamon vaihtoehdossa 2 ja 3, eli Salmijärvi ja tämä jäteasema, niin virtaamat on hyvin pieniä. Sitten hydrologisiin vaikutuksiin, eli siis näihin virtaamiin ja vedenpinnan korkeuteen kohdistuvat vaikutukset. Niin nämä virtaamamuutokset on yleisesti suurempia siellä vastaanottamassa vesistössä, eli se vesistöketjun yläosassa. Ja tässä YVAssa todettiin, että se lisäys virtaamissa on suurempi alivirtaamalla, eli silloin kun ne virtaamat on muutenkin pieniä. Ja muun muassa tämä hulevesikuormitus, niin se tasaa virtaama-aloja. Koska nämä virtaamat on kuitenkin ylipäätänsä niin pieniä, niin vaikka ne
muutokset prosentuaalisesti voi olla varsinkin vaihtoehdossa 2 ja 3 melko suuria, niin ne ei kuitenkaan aiheuta purojen reunaeroosiota, joka voisi muun muassa lisätä kiintoaineen kuluttautumista. Sitten on vedenoton vaikutukset. Eli kaikissa eri vaihtoehdoissa joudutaan alkuvaihteessa käyttämään lisävettä. Ja alussa voidaan myös käyttää rakennusvaiheen aikana kerättyjä hulevesiä. Rikasikon vaihtoehto 1, eli juomasuo, niin se eroaa näistä muista vaihtoehdoista siinä, että siellä näitä louhinta-alueiden vesiä voidaan käyttää rikastustoiminnassa. Eli ei tarvitse ottaa sieltä lähivesistöstä niin paljon vettä sen rikastamon käyttöön. Täällä juomasuolla niin se vedenotto olisi alussa noin 10% Pohjaslammen tilavuudesta. Ja sitten Salmijärvellä ja Koivulammella noin 30-45. Ja lisäksi Salmijärvestä osa muutettaisiin selkeytysaltaaksi, eli siellä Salmijärvellä ne vaikutukset on aina suuria. Ja tämmöinen näin suuri prosentuaalinen muutos, niin se aiheuttaa vedenpinnan laskua ja voi tai pienentää sen vesistön menovirtaamaan, jolloin alapuolisten vesistöjen virtaamissa voidaan nähdä vähäisempiä muutoksia sitten. Sitten seuraavaksi mennään katsomaan näitä vaikutuksia vedenlaatuun. Eli tässä on yleisesti tunnistetut vaikutukset. Eli ensimmäisenä on tämä kiintoaineen aiheuttama vaikutus, joka lisää lähivesistön sameutta ja sitten se lisää myös sedimentoitumista. Ja sisältää haitta-aineita, joten niitä haitta-aineita sedimentoituu kiintoaineen mukana sen vastaanottaman vesistön pohjalle. Sitten on näistä räjähdysaineista peräisin oleva liukoinen typpi. Ja sen typen kuormitus, kun siitä räjäytyksestä jää jonkun verran yli typpeä, joka sitten menee sinne hulevesiin, niin se kulkeutuu vesistöön lähinnä nitraattina. Ja nitraatti tai typpi ja fosfori on ne pääravinteet, jotka rajoittaa muun muassa kasvuplanktonin ja sitten muun vesikasvillisuuden tuotantoa, eli kasvua. Niin tämä typpikuormitus voi lisätä rehevöitymistä. Ja sitten tämä rehevöitymisen suuruus tai vaikutus riippuu siitä, että millainen tämän vastaanottavan vesistön ravinnerajoitteisuus on. Ja sisävesille on yleisintä se, että ne on fosforirajoitteisia. Eli se, että sinne tulee typpeä, niin se ei lisää sitä kasvuplanktonin tai vesikasvillisuuden tuotantoa. Tässä YVAssa tutkittiin mahdollisimman tarkkaan, että mikä tämä ravinnerajoitteisuus on, mutta koska meillä ei ole semmoista pitkäaikaista tietoa kaikista näistä pienistä lähivesistöistä, niin sitä ravinnerajoitteisuutta ei ole voitu kaikissa kohtaa määritellä. Ja lisäksi siellä on semmoisia vesistöjä, joissa on viitteitä yhteisrajoitteisuudesta, jolloin tätä rehevöittävää vaikutusta ei täysin voida poissulkea. Sitten on nämä rikkiyhdisteet ja sulfaatti, jotka siis lisää hapon tuottoa, eli alentaa vesistön pH:ta pahimmassa tapauksessa. Ja sitten pH:n aleneminen voi vaikuttaa muun muassa metallien liikkuvuuteen ja niiden myrkyllisyyteen. Tätä sulfaattia juomasuon koeluokoksen tutkimusten perusteella niin on aika maltillisia määriä, joten ei oleteta, että se aiheuttaisi tämmöistä Talvivaaran lähistöllä havaittua suolaantumista tai muutoksia kerrostumisoloissa. Tämä sulfaatti on vedessä liukuisena, joten se voi kulkeutua siellä reittivesistössä. Sitten on vielä nämä raskasmetallit, ne on siitä haitalliset, että ne kertyy ravintoverkossa ja eliöstössä. Ja sitten ne korkeina pitoisuuksina voi olla haitallisia vesieliöstölle. Tämän kuusamon malmin ominaisuuksien perusteella koboltti, kupari, arseeni, nikkeli, uraani ja alumiini katsotaan sellaisiksi, jotka voi olla merkittäviä ympäristön kannalta. Sitten siellä YVAssa on arvioitu laskujen perusteella näiden eri aineiden pitoisuus nousua eri kuormitustilanteissa. Ja tässä ensimmäisessä taulukossa on hulevesikuormituksen vaikutuksia. Tässä on vaihtoehto 1, eli juomasuo. Sitten täällä on vaihtoehto 2,
eli Salmijärvi, ja vaihtoehto 3, Kuusamon jäteasema. Eteläistä kaivosaluetta, eli Rukaani, ei ole tässä mainittu, koska YVAssa tai näiden laskelmien perusteella ne vaikutukset on niin vähäisiä, että näissä kolmessa vaihtoehdossa vaikutukset on suurimpia. Tätä hulevesiä johdetaan maksimissaan reilu 800 000 kuutiota vuodessa. Ja niissä pitoisuudet on vielä niin matalia, että oikeastaan koboltti on sellainen ainoa metalli, joka voisi nousta hälytysrajan yli. Ja tässä pitää sitten muistaa se, että kun se kuormitus johdetaan siihen ensimmäiseen vastaanottavaan vesistöön, niin siitä noin 70-90% sedimentoituu muutaman päivän sisällä, mikä tarkoittaa, että näihin seuraaviin vesistöihin menee paljon vähemmän niitä metalleja. Eli se laimenee, kun se kulkeutuu eteenpäin, se kuormitus. Käytännössä hulevesikuormituksessa nämä ensimmäiset vastaanottavat vesistöt on sellaisia, joissa voidaan havaita isompia vaikutuksia. Sitten on nämä satunnaistilanteet, eli nämä olivat niitä tilanteita, joissa suurin piirtein 3 vuoden välein johdettaisiin puhdistettuja jätevesiä sieltä niistä prosessivesistä. Ja tässä on myös ylhäällä vaihtoehto 1 ja 2 ja sitten 3. Ja tästä havaitaan jo, että siellä on varsinkin tässä ensimmäisessä vastaanottavassa vesistössä, mikäli ei huomioida sedimentoitumista, niin siellä on monilla metalleilla, niin ne voi ylittää huomioarvon, anteeksi siis hälytysarvon. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin vaikka tässä ei sedimentoitumista ole huomioitu, niin nämä vaikutukset on pieniä, eikä muun muassa kiikkajokien odoteta ulottuvan vaikutuksia. Sitten on vielä tämä poikkeustilanne, eli onnettomuustilanne, mitä on mallinnettu sillä tavalla, että on oletettu, että 10 päivää vuotaisi vettä, yhteensä 32 000 kuutiometriä, joka on siis puhdistamatonta. Ja siinä huomataan, että tässä juomasuolla, täällä on isommat virtaamat ja paremmat sekoittumisolot, niin siellä vaikutukset kohdistuu pääasiassa tänne ensimmäiseen ylimmäiseen välilampeen. Mutta sitten vaihtoehdossa 2 ja 3 vaikutukset on melko suuria johtuen siitä, että siellä on hirveän pieniä ne virtaamat niissä vesistöissä. Mutta pitää muistaa, että nämä vaikutukset on yliarvioita, koska nämä ei ota huomioon sedimentoitumista. Sitten on vielä sedimentti- ja pohjalämmin kohdistuvia vaikutuksia. Eli tästä toiminnasta päätyy sedimenttiin kiintoaineista ja raskasmetalleja sekä riippuen siitä jatkojalostusvaihtoehdosta, niin mahdollisesti vähäisiä määriä syanidia, joka on sitten taas semmoinen aika hajoava aihe, että se muun muassa valonvaikutuksesta hajoaa. Nämä kiintoainemetallit sedimentoituu tehokkaasti, on arvioitu, että noin 70-90% niistä sedimentoituu sinne vesistön pohjalle. Ja sitten tämän malmin koostumuksen mukaan niin muun muassa uraanilla, nikkelillä, koboltilla, alumiinin ja arseenin ja kuparin pitoisuudet voi nousta sedimentissä pitkällä aikavälillä. Tämä arviointiin liittyy epävarmuuksiin, joten sedimentin pitoisuuksia pitää sitten seurata, mikäli tämä hanke lähtee liikkeelle. Nämä pohjalämmin kohdistuvat vaikutukset arvioidaan vähäisiksi, mutta kuitenkin metallien kertymistä siihen pohjalämmin kudoksiin pitäisi on hyvä seurata. Sitten vielä yhteenveto, eli tämä juoksutus tasaa näitä virtaamia erityisesti siellä vesistöketjun alkupäässä ja alivirtaamakausina virtaukset nousee. Keski- ja ylivirtaamalla vaikutukset on vähäisiä, ne on vain suurin piirtein 1-2%. Nämä suhteelliset muutokset tarkoitin suuremmaksi rikastamovaihtoehdossa 2 ja 3, eli Salmijärvi ja sitten Kuusamon jäteasema, mikä aiheutuu hyvin pienistä virtaamista. Ja samaten näissä vaihtoehdoissa nämä vedenoton vaikutukset voi kasvaa suuriksi. Nämä virtaamamuutokset ei kuitenkaan aiheuta purojen reunaerosiota, joka voisi muuttaa luonnonoloja. Sitten näistä laimenemislaskelmoista, niin ne yliarvioivat kuormituksen vaikutuksia, mutta niiden avulla on kuitenkin voitu verrata eri vaihtoehtojen välisiä eroja.
Ja sitten kun huomioidaan sedimentaation laimeneminen, niin näiden vaikutusten arvioidaan pääasiin kohdistuvan siihen ensimmäiseen vastaanottamaan vesistöön, jonka jälkeen vaikutukset vähenee. Hulevesissä aiheutuvat vaikutukset arvioitiin vähäisiksi kaikissa vaihtoehdoissa. Ja sitten kun johdetaan näitä puhdistettuja prosessivesiä keskimäärin 3 vuoden välein, niin tällaisina vuosina veden pitoisuudet saattaa nousta enemmän kuin niinä vuosina, jolloin johdetaan pelkkiä hulevesiä. Ja sitten taas tämmöinen poikkeustilanne, esim. Patonmurtuma, niin se voi aiheuttaa tällaisen pulssimaisen pitoisuuspiikin, joka sitten laimenee sen jälkeen, kun se onnettomuustilanne on saatu kuriin. Ja johtuen vaihtoehtojen 2 ja 3, eli Salmijärvi ja toi Kuusamon jäteasema, niin pienten virtaimien takia niiden vaikutukset nousee suuremmiksi. Tunnistettuja vaikutuksia on mahdollinen lievä rehevöityminen sekä sameusvaikutukset, jotka joutuu kiintoainekuormituksesta. Ja sitten näistä rikkiyhdisteistä aiheutuvat puskurikyvyn vähäiset muutokset. Ja sitten sulfaattipitoisuuksia ajoittainen lievä nousu ja sitten metallipitoisuuksien nousu vedessä ja sedimentissä. Kiitokset. Perustettuun tai
tehty menetelmään, jossa käytetään tämmöisiä kansainvälisiä vedenlaatukriteerejä. Eli tämä, vaikka se on tehty siellä toisella puolella maapalloa, niin tämä menetelmä on vaan semmoinen niin kuin metodi, millä voidaan arvioida tämmöisessä hankkeessa näitä vaikutuksia. Ja tämä käytetään myös muualla maailmalla, ja hyvin toimii tällaisessa hankkeessa. Eli tämä perustuu siihen, että sen kohden vesistö, mihin tämmöinen kuormitus kohdistuu, niin tutkitaan sen perustilaa ja sen nykyisiä ainepitoisuuksia, minkälainen pitoisuustaso siellä on nykyään. Ja sitten verrataan niitä näihin kansainvälisiin ohjearvoihin, jotka perustuu taas laajoihin ekotoksikologisiin tutkimuksiin, eli aineiden myrkyllisyyteen eri eliöryhmille, muun muassa kaloille ja esimerkiksi pohjaeläimille. Ja näiden tutkimusten perusteella kansainvälisesti on luotu tämmöisiä kriteeristöjä eri aineille, jotka on hyvin tiukkoja, koska niissä otetaan huomioon sitten kaikki eliöryhmät, kaikki herkimmätkin eliöryhmät, jotka sitten eri aineiden kohdalla voi olla eri eliöryhmiä. Niin ne on hyvin tiukkoja. Ja sitten näistä arvoista on tässä hankkeessa niin valittu erityisesti niin lohikalavesille sovellettavia arvoja. Jos usein kalastokohdalle, niin siellä annetaan kahdenlaisia arvoja, tämmöisiä särinkalavaltaisten vesistöille, missä Etelä-Suomessa monessa tapauksessa käytettäisiin niin särinkalavesistöille sovellettavia arvoja. Täällä käytetään lohikalavesille sovellettavia arvoja, jotka on paljon tiukempia. Täällä on tietysti lohikaloja esiintynä. Ja täällä on nimenomaan tarkoitus, että samaa menetelmää voidaan käyttää siis tämmöisen hankkeen seurannassa. Että mennään eteenpäin, jos hanke lähtee käyntiin, niin sitten vedenlaatua koko ajan seurataan, niin tätä samaa menetelmää voidaan käyttää ja sen muutosten seurannan ennakoimisessa. Sitten on tarkoitus, että voidaan havaita muutoksia ajoissa. No tässä on nyt, mitä mä äskenkin puhuin, että ne on näiden viitearvojen perusteella ja vesistön nykyisen vedenlaadun perusteella määritettyjä. No nyt tässä on sitten tästä näiden määrittämisestä, eli jokaiselle kohdevesistölle sen nykyisen vedenlaadun perusteella on luotu kaksi arvoa, eli ne huomioarvo, mitä äsken puhuttiin, ja hälytysarvo. Ja tämä huomioarvo tarkoittaa sitä, että ollaan niin sanotun 80% kohdalla sitä mitatuista pitoisuuksista, nykyisistä pitoisuuksista jokaisen aineen kohdalla. Eli tuossa on nyt pieni kuva Gaussin käyrästä, jossa nyt sitten toi sininen alue kuvaa sitä, missä on 80, missä olisi kertynyt 80% niistä tutkituista pitoisuuksista. Eli se tarkoittaa sitä, että ollaan noustu niin kuin keskiarvo, sen nykyisen keskiarvotason yläpuolelle, mutta ollaan kuitenkin edelleen vielä siinä niin kuin nykyisen luontaisen vaihtelun sisällä. Eli nykytilanteessakin havaitaan selvästi korkeampia arvoja ihan luontaisessa tilanteessa ilman tätä kaivotusta kuormitusta. Eli tämä on tämä huomioarvo. Huomataan, että jotakin on tapahtumassa, pitoisuuden niin keskimääräinen taso on hieman nousussa, mutta ei niin kuin pystytään selvästi vielä ne kansainvälisten kriteeritasojen alapuolella. Eli tämä ei indikoi vielä, että tulisi haittaa, mutta huomataan, että jotain on tapahtumassa. Ja sitten on taas tämä hälytysarvo, joka on suoraan määritetty näihin kansainvälisten kriteeritasojen kohdalle. Eli kun pystytään tämän hälytysarvon alapuolella, niin eliöstö ei pitäisi hoitoa haittaa. Täytyy tietysti muistaa, että tämmöisiä niin kuin eri aineiden yhteisvaikutuksia on vaikea etukäteen ennustaa. Tässä niin kuin kohdistetaan jokaiselle arvolle niin kuin oma, tai jokaiselle aineelle on määritetty oma arvo. Mutta täytyy korostaa, että nämä on hyvin tiukkoja arvoja, kansainväliset kriteeriarvot. Ne yleensä perustuu aina näihin ekotoksikologisiin tutkimuksiin ja sitten, että se on päässyt kriteeritasolle, niin siinä on otettu vielä 10-kertainen varmuuskierron, eli otettu vielä 10 kertaa pienempi arvo, joka on päätynyt tässä kriteeriarvossa. Ja tässä arvioinnissa nyt sitten verrataan näitä tämän laimenemislaskelman tuloksia, joita vesistöarvioinnissa päästä saatu tulokseksi, niin sen tuloksia jokaisen kohdevesistön ja jokaisen tämmöisen altaan, mikä se johdettu, saatiin, johdetaan niin kuin jokaisen vesistökohtaan tässä laskelmassa niin kuin samanlainen kuormitus. Niin näitä arvoja verrataan näihin
eli jokaiselle vesistölle luotuihin omiin kriteeriarvoihin. Ja näistä nyt sitten saadaan, koska se on jokaisen vesistökohtaisen omat arvot, niin saadaan vesistökohtainen vaikutuksen merkittävyys tästä näin tulokseksi. Ja nyt sitten pyydän huomioon, että tulee seuraavaksi näitä karttoja, mitkä tekin olette nähneet, tai on nämä samat kartat, joita tuolla käytännössä oli jaossa. Näissä siis tämä keltainen tai oranssiarvo siellä niin ei kuvaa vielä sellaista haittavaikutusta, vaan se kuvaa sitä, että siellä havaitaan muutos, mutta se pysyy vielä luontaisen vaihtelun sisällä. Punainen arvo kuvaa sitä, että ollaan noussut sellaiselle tasolle, jolloin siitä voi olla pitkäaikaisena altistuksena eriestölle haittaa. No niin, tässä on nyt tämä vaihtoehto ykkönen. Se ollaan siellä juomasuon kohdalla. Ja siellä tuossa punainen, eli tämä haittaava pitoisuus, tavataan täällä ylimmäisellä tai havaitaan laskelman mukaan täällä ylimmäisellä välilammella. Alimmaisella välilammella tämän laskelman mukaan niin se pitoisuudet on laskenut jo tälle luontaisen vaihtelun tasolle. Eikä tässä kuvataan sitä satunnaistilannetta, mistä oli äsken puhetta, että kolmen vuoden välein puretaan hallitusti näitä hulevesiä. Tämä kuvaa nyt semmoista tilannetta tänä karttakuvaa. Saanko esittää kysymyksiä? Tämä tuossa kartassa ei näy hangaslampeja ja hangaspuroa, niin miten siihen ei saatu päästä tytteen ja valtion vuoroiden onnettomuuteen? Miksi ei niitä käsitellä ollenkaan? Laskee suoraan Kikkajokeen. No, tässähän perustetaan kaivoskuoppia ja kaikki vedet kerätään alueet ja johdetaan tälle eteläisen reitille. Eli tänne nimenomaan tänne ylimmäisen välilampeen ja siitä tätä reittiä, missä näkyy näin väriä. Kerätyt hulevedet, puistetut vedet ohjataan ylimmäisen välilampeen ja sieltä ne... Tämä on reikku, mitä tutki vedet kulkee eteenpäin. Ja tässä vaihtoehto ykkössä nyt sitten nähdään, että tämä on tällä vihreällä välillä, jossa ei tämän laskelman mukaan todeta minkäänlaista vaikutusta. Toisin sanoen vaikutusten rajoitus tässä satunnaistilanteessa tarkoittaa sitä kolmoiden välein tehtävää juoksutusta, niin rajoittuisivat näihin pieniin ensimmäisiin lampiin. Tässä on yksi sama tavoite tuossa alhaalla, mikä oli jo äskeisessä esitelmässä. Tämä on siis se keskimmäinen skenaario tavallaan. Sitten vaihtoehto kakkonen. Jos tulee tätä väliä, tulee enemmän. Ja tuolla on Salmijärven alue, joka jäisi puolittain rikastusjakka-altaan alle. Ja siellä havaitaan, että Lauttajoesta salkupäässä niin pitoisuus nousisi haittavalle tasolle, mutta tässä nyt huomataan, että tai pitää muistaa, että ei tätä sedimentaatioita ja erilaisia muita prosesseja, mitkä vähentää tai kehitystyön tiettyjä haittaa tässä lähistöllä. Niin ei otettu huomioon, mutta itse asiassa tässä tämä toinen sarake vieressä, niin tässä on laskettu noin 70% vähemmällä, eli jos se on 70%, niin arvot on tässä vieressä. Ja täällä sitten alemmassa reitillä Isojärven saakka, niin kun nähdään, että tunnistetaan, että siellä havaittavasti pitos oli noussut, mutta syntyy edelleen tällaisen luontaisen vaihtelun sisällä. Kyllähän hän lukee täällä, että näissä ei ole huomioitu näitä sedimentaation ja biologisen prosessien pitoisuuksien laimintaan vaikutusta. No sitten vaihtoehto kolme, eli jätekeskuksen alueella, niin siellä vastaavasti niin kuin tuossa kakkosvaihtoehdossa, niin tuolla ylhäällä todetaan näitä punaisia pitoisuusnousuja. Ei jos tulisi siellä tämän mukaan koituu haittaa noissa ylimmissä lammissa, mutta sitten Kurkijärvessä, missä vesimäärät on huomattavasti isompia, niin ilman tätä laimenemistakaan, niin todetaan, että pitoisuudet pysyvät luontaisen vaihtelun sisällä. Tämän laimenemislaskelman mukaisesti. Nämä on
tosiaan nämä samat kuvat on niissä papereissa, joissa tuolta käytävältä voi ottaa näitä vaikutuslaskelmia kuvaavia papereita. Nämä samat kartat on siellä. No nyt sitten lyhyt yhteenveto näistä kalastovaikutuksista. Eli laskenta yliarvioi kalastojen ja muun vesiesitän kohdistettuja vaikutuksia. Kun äsken sanoin, että näitä tämmöisiä luontaisia prosesseja haitta-aineet, metallit on hyvin kiinnittyneitä kiintoainekseen, niin kiintoaine tulee siellä tulevesien mukana ja ne painuu paljolti pohjaan, niin se ensimmäisessä lammissa. Mikä on tietenkin hyvä asia tänne tuon laimenemisen päin. Mutta tässä ei yritä nyt peitellä sitä, että varmasti niissä ensimmäisissä lammissa pitoisuudet voi nousta niin paljon, että siellä eliöstö voi tulla. Ja näissä tässä normaalitilanteet, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä ei päästä näitä siis normaali vuosina ei ole sellaista erillistä vesien päästöä, vaan sitten 3 vuoden välein on tämä isompi prosessivesien uudistaminen, niin silloin päästetään enemmän vesiä uudistuksen kautta. Niin se on tämä satunnaistilanne. No sitten tässä oli myös puhetta tuossa edellisessä esitelmässä näistä poikkeustilanteista siihen liittyvästä arviosta. Esimerkiksi jos siellä purtuisi jonkinlainen pato ja sinne pääsisi puhdistamattomia vesiä, niin tässä vaihtoehto ykkösessä edelleen tämä laskenta osoittaa, että ne ei nousisi näitä ensimmäisiä lampia lukuun ottamattomia kalastoa tai vesiyöstöä haittaville tasolle siellä Purtinjärvessä edempään. Vesimäärät on niin suuri. Siellä tietenkin tässä tämmöisessä poikkeustilanteessa niin nousi vielä enemmän ja siellä sitten todetaan, että niissä lähilammissa niin todennäköisesti tulee tuollaisia kalakulmia. Niin tavallaan uskomattomalta, mitä kaikki koko ajan väittää vastaan, mutta tämän laskelman mukaan niitä vaihtoehto ykkönen on kalastamon kannalta ja vesiöstön kannalta suotuisi, koska siinä on ne vesimäärät on niin suuria. Näihin muihin tilanteisiin verrattuna se on suuri. Se on tietysti ilman muuta selviä, kun siitä... Joo.